yhteensä. Nämärä mitä saka! Tulokset. Joko meidän Hiroshima. Strategia oli vitu hyvä, tai sitten Hiroshima oli ihan vitu varma. Mulla oli kädessä semmonen tyyppi, heräkään se vaan siihen mun päälle. Sitten detekta heti. Herää sun sisälle. Valmiiks teillä on koitu? Se on vittu hämmentynyt. Kunnon epic game, vitu battle boss. Mut nyt on kaksi miekkaa. Tuo kaula vaan varppailee. Ja tuo päätä, että tekee vitu falloutteja tai jotain vittu. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa. Siis pää rupes pyörii. Ja näettehän vitu slow-mo. Vittu se kaula vieläkin varppailee. Se pää varppailee vitusti. Tää silmät tuli vittu tää vitu mun hatun läpi. Miks ton pää liikkuu tolleen vittu saatana silleen, että se on joku oma elämä? Mulla näkyy vaan, et se kaula liikkuu. Näin niinku se pää silleen chittelää. Näyttää vitu slow-mo. Sormet osuu tohon terään. Teri. Oho. Se tuli kuin Darth Maul. Jep. Vittu mikä potku. Se oli vitun nolan näköinen. Näitkö se? Joku paletti potku. Mistä vaan seisoo tälleen? Noi selkä. Noi erä taso. Desho tide avatarjo. Muore sen to soma to ide na. Miks se vaan menee? Oslo heltit, vittu infinite heltit. Täällä ei oikeesti oo niit vihollisia. Jep, meidän strategialle ei oikeesti jotain, ettei oo strategialle hyvää, mä en tehnyt mitään. Tää oli vitu hyvä. Tai sit sille ei ollu mitään vaikutusta. Täällä ei kyllä oo enää mitään vihuja. Täällä ei oikeesti oo ketään. On tuolla pari. Tää oli ihan hitonmaisen hyvä. Joo, tuolla tulella te ette heittäneet tulityyppiä. Joo, täällä on tää yksi, jota mä en heittänyt, joka oli mun kädessä. Tuo toi ninja. Apua, ninja ei saa tulla tappaa mua. Ninja tappaa. Apua, ei. Eikä tapa. Ai vittu, se tappaa mut nyt. Ootko nyt pillustaa se saatana? Ei saatana. Aino vittu pottaa. Se oli oikeesti vittu pro-taktiikka heittää ne vittu. Oli. Mä en pystyn oikeesti heittää ne. Se on jossain täällä alhaa. Täällä. Se näkyy toi summa. Aa niinpä se on. Ja summa onhan vitu iso. Onks se toi joka... Se on toi! Se on toi vitun näkymätön. Oo! Me puukotin sitä perseeseen! Se menetti yhden pallona. Nyt se on nää puoli... Tai niin Infinity. Mä koen nyt tänne tuli lisää paskaa. Mä oon koen, tää oli vitu huono. Ja varmaan tuli sieltä vitu merestä. Ei kun toi on se taas se sama, ketä sä kanniskelit jo. Ei, toi oli Kekos vitu ninja, ketä se herätit jo vaan. Kekos varmaan kuolet sen. Tulee sun perään. Fuck, se tappaa Kekos. Mä pillutin sen perseen! Kyrässä parik. Nyt se on tuo. Nyt sille ei enää yhtään Infinity-symbolia. Se kohtaa se on. Ne vittu toi vitu ninja hyppäs pois mutieltä just.
tää näkyy paljon tää punaista pillua. Vitusti ninjo jahtaa kaikkeen. Jahtaa mua vitusti! Fuck. No kaikille punaiset, niin te ei vois voi assassineittää. Missä se tubiis on? Näen sen tubiksen. Ooo, leikittikö sen käsi irti? Miten me saati sen miekka? What? Totti se varmaan se. Asin kädestä. No veri vaan tulee tosta maskista läpi. Tai sit se tulee sen kaulasta. Miten siinä voi tulla kaulasta, sillä on toi vitu partasuoja? Aragami! You're fini. Sä tiedät, että me ollaan suomalaisia. Miks me jätettiin meidän miekka tohon? Vaimo. Vaimo. Mikä comebacki? Vittu, ota mun miekka vittu, minkä mä värjäsin. Siellä ei tarvi miekkaa. Oo, tää ei saa olemaan päättynyt tähän liian helppo vikaa. Oo, mä sain mun miekan takaa. Oo, joku nekrassen. Vittu, Summeri rupes muistelee meidän viimeviä juttuja. No se ei olekaan Summeri. No se olee Summeri äiti taas. Oho! Kunnon ne on. Mut miekoil. Se oli Summeri. Oi vaikka Lady Miyoshi. Mitä se olikin itse, se oli itsekin Tsubujaku. Tai se oli itse Tsubujaku sittenkin, jep. Vittu tässä tapahtuu. En tiedä, mä en pysy. Tsubujaku tappoi Tsubujaku. Ja sit mä oltiin itse Tsubujaku. Onks toi vitu muumio vittu Tsubujaku? Kunnon apina. Tää on se gorillasi tyyppi. Sano, että kalli toinen. Näyttää siltä, että se haluu banaanin. Tuo joku possu ihmis. Apina hybridi. Tuommoinen orgia on ollut vittemmeen askolta. Sen tehtiin. Ootko kuin vitu pitkät sormet silloin? Miks sä oot niin innostunut siitä? Mä olin peloissa. Saa puhuu pitkään, vaan me just vittu raaketin. Pistettiin sitä meidän miekaa. Oh, mitä helvetti, se on perus muumioiden meidän. Kun vitummat kertaa tää pitää tappaa. Necessary. Go back to village. Mä haluan mennä kyllä puukottaa tän lisää. Oh, tää voi tappaa oikeesti! No sä vaan tapoit sen. Mä olin vaan puukotin sen. Sä et sä tiedä yhtään. Sä teit jonkun
kun tässä on tyli kaksi lopetusta tällä pelillä. Mä vaan mietin, että tässä me painetaan. No, ehkä toi on toi meidän vitu Ghost Demon. Ehkä toi se good ending, true ending. Aika teeks mä vaan tää vitu portaali tähän? Joo. Tässä ei kyllä lue escape. Löytyisköhän täältä jotain siistiä. Tuolla on joku sumu. Tää sun portaali ei tiedäks se näyttää sun... toi juttu. Onko se täältä kylän sisäosa oli tää mesto jotain? Sä käytit just vittu tonnia turhaa. Niin. Tää on viimeinen vittu mission. Sä oot käyttänyt joku 5 portaalia silleen, että sä oot käyttänyt niitä. Oi vittu. Subuya. Aragami. Kolme ja elo. Ei siltikään ollut demone, mutta opettiin se. Laskettiinkohan noin tapot silleen, että miten me heitettiin sinne paskaa. Ja me tapettiin, me eikin tullut eloon. No hautaustoimisto tyhjennys. Vittu, mikä unokusitus. No anime hetki. Toi vitun viuhkatyyppi tuo ylhäällä. Tuliks meistä niinku ihmisiä vai ei? Mitä vittu tässä tapahtuu? Mä en ymmärrä tätä tarinaa. Vielä. No et varmaan kun me skipahtiin 95% tässä vittu loresta. Yes. Meidän pitää pelaa kato Aragami ykkönen. Miksi me saattiin pelaa Aragami kakkosta? Mä ajattelin ykköstä. Onks se ykkönen on ollut tässä päässissä? Täällä yhdellä kuulee tämmönen hitsaan maski, mut sit se vaan vittu vasaroi. Se vasaroi ihan vitu kova. Aika tommoinen skippaa. The end. Oo, tulee vielä jälkikatsiin. Aika, et ei ollut The End. Oo, nyt saadaan. Saa vitu finaalireijän. Palkintoreike. Mä vein katso sen vasen silmä. Vittu. Mitä vittu? Oh, me palataan. Mikä toi on? Go. In Silence on tällä hetkellä 7€. Okei, mä en jaksa. Mä skippaan tän. Mä haluan nähdä, kun saa kolon. Mäkin haluan nähdä Victory kolon. Sillä on uusi kaulakoro. Ei, että se on. Mä tarkoitanko tätä perhettä tuossa alhaan? Täällä pitää puhua tyliin kokkylällä. Se on tehnyt tommoset patsaat ja korun. Vittu kaikki, jotka on saanut Victory Colo. Nyt me kolme. Vittu. Kerto oli toi lyhin. Mitä? Lapset. What? Rashmur väli. Mä oon Rash. Ei voinut avaa sen suuta edes vittu niinku... Sä oot tällaset ihme... kultaisen maskin. Mikä ei oo kultainen, jos sä oot värjännyt sen eri väriseksi. Vaattanut siitä hajota. Särtänu. Oo, toi vittu Miyazuki vai mikä vittu ton nimi on, niin vittu se on muumio käsi kans. Vittu rumata uusarmani. En oo takat soo, akurana de. Se uus miekka on hieno. Aseteni vaan, pasa. Vittu, puhuks nää vaan? Vittu, mikä pettymys. Aragami. Karsilta ei saanut mitään. Mis vittuu me ollaan? Mikä on tuolla ylhää? Joo, tuolla ylhää. Mikä on tuolla ylhää? Siellä on Sale Kolo, Victory Kolo tuolla ylhää. Siellä on joku huutamatti. Onko tää onkin tää Sumire? Victory Kolo. Tää vittu 12 V.
Mä en tiedä mistä mulla on. Täällä pitää puhua uudestaan tällä miössä. Ei voinu antaa edes vähän enemmän rahaa, vaikka tää vittu pelasti koko tää vittu kylä. Vittu siitä ei pääsi, miksi se on sitä pääsi. Tässä ei ollu ketä. Mä en tiedä toi Miyoshin vuori. Tää, se on tää lasityyppi. Otan taas se sitten vikaa tervehdystä miekaan. Oletko se mies leveliin? Tää vittu. No tää full stealthilta löyks sä kyllä. Shinigami mask. Shinigami. Se on vaan toi vitu tyyppi, joka vittu, se on vitu Kakashi. Eikö se on tää Tsubiyoki armori? Tää on vaan vittu ikuisesti täällä vankina tää yks. Jep. Se ainakin nauraa. Mä oon varmaan onnellinen siellä. Kakurutsuba. Voisin kaikille. Mä oon varmaan puhunut kaikille. Okei, okay, nyt tässä voi varmaan vaan perfektaa näitä missioneja. Tää ei, kun sä et puhunut tää lyhyen tyyppiin. Aa, se oli tää vitu vankitude. No, voi olla kunnon Shinigami, jos haluu. Vittu mikä nauru tolta. Masteroitis me oikin sen tää peli. me failtiin ihan vitusti. Tos lopussa. Eikö vedetääks tää nyt silleen, et vedetään stealth 100%? Joo, ei saa tapaket. Kaikki secretit. Kenttu hyppää tuonne perheelle. Turbo-stelttinä. Joo, nyt tää näkyy nää. Oh, shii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 i